Vesikattojen ja sadevesijärjestelmien pesut ja suojaukset ovat Mittasaneeraus Oyn erikoisalaa. Ennen vesikaton pesua suojaamme ympäristön. Katto pestään huolellisesti korkeapainepesurilla, jossa käytetään tiilipinnoille soveltuvaa suutinta ja 50–80 asteista vettä. Pesemme sadevesi- ja kattoturvajärjestelmät sekä tarvittaessa myös julkisivun hellävaraisesti, mutta tehokkaasti. Seuraavaksi katolle levitetään A-Clean puhdistusaine matalapaineruiskulla. A-Clean on sammaleen, levän ja muun kasvuston hävittämiseen tehty käsittelyaine, joka soveltuu ulkopintojen, kuten tiili- ja mineriittikattojen, betonipintojen ja seinien käsittelyyn. A-Cleanin tehtävänä on tuhota sammaljuuristo tiilen huokosista ja palauttaa tiili alkuperäiseen tilaansa. Suosittelemme A-Clean käsittelyn uusimista 5–10 vuoden välein riippuen talosi sijainnista. Myös pihakivetys voidaan pestä ja käsitellä A-Cleanillä. Tämän jälkeen katto voidaan käsitellä Hydroblock pintakäsittelyaineella. Hydroblock on mineraalipinnoille kehitetty ja nanoteknologiaan perustuva vesi- tai liuotinpohjainen pintakäsittelyaine, joka tunkeutuu syvälle huokosiin ja muodostaa tehokkaan ja kestävän suojan vettä sekä likaa ja kasvustoja vastaan. Syntyvä, läpinäkyvä ja väritön kerros on näin vettä hylkivä ja antaa kattopinnalle pitkävaikutteisen suojan sään rasituksia vastaan.